Tässä esityksessä käymme läpi perusteita talotekniikasta, joka on yhteisnimitys isolle joukolle rakennukseen asennettavia laitteita ja järjestelmiä. Mennään hetkeksi historiaan. Perinteisesti talotekniikka on jakautunut kahteen osapuoleen, joiden välissä vallitsee edelleen rintamalinjoja niin urakointimaailmassa, suunnittelijapuolella kuin viranomaistoiminnassa. LVI-tekniikalla on pitkään ollut vakiintunut asema tärkeänä osana toimivaa rakennusta. LVI tunnetaan laajasti yhtenä tekniikan osa-alueena. L tarkoittaa alun perin lämmitystä, mutta laajemmin ajateltuna kaikki rakennuksen sisälämpötilan hallintaan liittyvät tekijät. V vesi ja viemäri rakennuksen vesihuolto kaikki ne lisäjärjestelmineen. I ilmanvaihto ja ilmastointi rakennuksen ilmanlaadun hallinta ja käsittely Sähköinen talotekniikka on lisääntynyt vaivihkaa. Nykyisin se tiedostetaan merkittäväksi osaksi nykyaikaista rakennusta. Koska sähkö- ja tietoliikenne-tekniikka sekä tietotekniikka vaativat omanlaistaan perusosaamista, on sähköinen talotekniikka muodostunut toiseksi selkeäksi akateemiseksi klusteriksi. Melkoinen matka, joka alkoi Finlaysonin tehtaalla syttyneistä sähkövalosta. Sähkön merkitys on nykyisin kriittinen koko yhteiskunnassa ja rakentamisessa. Sähköisen talotekniikan piiriin kuuluu paljon järjestelmiä ja laitteita. Iso osa niistä on lisäksi piilossa ja vasta niiden toimimattomuus tekee niiden olemassaolon havaittavaksi käyttäjälle. Järjestelmien määrä lisääntyy edelleen tulevaisuudessa ja merkitys koko rakennukselle kasvaa. Ja kun järjestelmien määrä kasvaa, kasvaa myös tarve niiden huoltamiselle. Kohtaamme talotekniikan siis joka päivä elinympäristössämme lähes 24-7. Ilman talotekniikkaa kiinteistöt ja siinä olevat tilat ovat käyttökelvottomia kuoria. Talotekniikkaa ei parhaimmillaan edes huomaa, Tämä tosin vaatii hyvin paljon sen toteutukselta. Usein huomaamme talotekniikan vasta, kun se ei toimi. Esimerkiksi sähkökatkojen, vesikatkon aikana tai ilmanvaihdon toimivattomuutena. Toiminnan kannalta välttämättömien olosuhteiden lisäksi talotekniikka tuo tiloihin tietoverkon, vaikuttaa tilan sisustukseen valaistuksen avulla, tarjoaa lämpivän lattian ja paljon muuta. Talotekniikkaa kohdistuu kiinteistössä paljon vaatimuksia ja odotuksia. Sekä käyttäjät että yhteiskunta vaativat yhä enemmän rakennuksilta energiatehokkuutta, koska rakennukset ovat merkittävä energian kulutuspaikka. Käyttäjät odottavat tilojen toimivan siten, että heidän on helppo ja turvallinen toimia tilassa. Talotekniikan kustannukset hankintavaiheessa ovat 10–30 prosenttia rakennuksen rakentamiskustannuksista, mutta niistä aiheutuu suurin osa rakennuksen käyttö- ja ylläpitokustannuksista. Talotekniikan ala säätelee hyvin voimakkaasti erilaiset säännökset ja velvoittavat ohjeet, kuten sähköturvallisuussäädökset, asennustandardit, rakentamismääräykset. Alalla tapahtuu koko ajan runsaasti muutoksia ja teknistä kehitystä, joka vaatii innovatiivisuutta, luovaa ajattelua ja ennakkoluulottomuutta. Rintamalinjoista puhumisen sijaan talotekniikan voisi jakaa erityyppisten olosuhteiden ja palveluiden hierarkiaksi. Unohdamme siis nyt tuon urakointipuolelta tutun jaottelun. Erilaista tietoa liikkuu nykyaikaisessa rakennuksessa pilvin pimein. Automaatio palvelee montaa muuta talotekniikan haaraa. Se ohjaa järjestelmien tavoitteiden mukaista toimintaa, mittaa, ohjaa, säätää ja hälyttää. Turvajärjestelmät suojelevat rakennusta esimerkiksi väärien henkilöiden tai tulipalon varalta. Tietoliikennepalvelut kuten puhelin, TV ja internet ovat nykyihmisille välttämättömiä. Sähkö on pohjimmiltaan energian siirtotapa, jonka vahvuus on sen monikäyttöisyys. Sähköverkko siirtää energiaa, jota voi käyttää lämmittämiseen, erityyppisiin laitteisiin ja valaistukseen. Vesihuolto on talotekniikassa välillä hieman aliarvioitu osa. Itsestään selvyys joka alkaa kiinnostaa vasta, kun jokin ei toimikaan. Vesi on elintarvike, puhtaanapidon apuväline ja joskus myös tapa virkistäytyä. Jätevesi taas on esteettinen ja terveydellinen ongelma, päätyessään väärään paikkaan. Rakennusten perustuksissa kosteus tuottaa yleensä vain ongelmia. Sisäolosuhteiden luominen on talotekniikan perustehtävä. Lämmityksen sekä jäähdytyksen avulla ylläpidetään sen toiminnan vaativia lämpöolosuhteita. Ilmanvaihdon ja ilmastoinnin avulla kontrolloidaan rakennuksessa hyvää ilmanlaatua. Valaistusolosuhteet ja akustiset olosuhteet tukevat tilan normaalia ja miellyttävää käyttöä. Pohditaan hieman tuota alussa vilahtanutta käsitettä turvallinen elinympäristö. Sähkö aiheuttaa väärinkäytettynä välittömän hengenvaaran. Ja tästä syystä sähköasennukset ja laitteistot ovat varsin tarkan valvonnan alla. Kaikki tilat eivät ole kaikkia varten. Rakennuksen Yleinen käyttäminen tulee olla turvallista kaikenlaisille ihmisille, eikä rakennuksen normaalin käyttämiseen voida edellyttää rakennusalan koulutusta. Tulipalotilanteessa tulipalon havaitseminen, ihmisten varoittaminen ja alkusammutus ei tarvitse olla yksinomaan ihmisten valppauden parassa. osassa tiloja käyttäjää kannattaa hieman hemmotella työsuorituksen tai täysipainoisen elämisen helpottamiseksi. Automaattihana voi olla ravintolakokin päivittäisessä elämässä iso apu, aivan kuten hissi on sellainen liikuntarajoitteiselle. Vesi on väärässä paikassa riski rakenteille ja tämä tuottaa aika ajoin vakavan riskin myös käyttäjien terveydelle. Turvallisuutta ja toimivuutta voidaan luoda lisäämällä rakennukseen taloteknisiä järjestelmiä, mutta yhtä oleellista on varmistaa, että näiden järjestelmien tavanomainen käyttäminen on turvallista ja vaivatonta. Mennäänpä kuitenkin tähän kurssin polttavimpaan aiheeseen, eli energian käyttöön. rakennukset kuluttavat edelleen Suomen energiasta noin puolet ja talotekniset järjestelmät hallitsevat lähestulkoon kaikkia energiavirtoja, jotka kulkevat rakennuksessa. Lämpöhäviöt ja muu energiankulutus on aina täytynyt laskea, jotta järjestelmät on voitu mitoittaa oikein. Tämän vuoksi talotekniikan suunnittelija sen usein tekee, vaikka virallinen vastuu on pääsuunnittelijalla. Rakennuksen käytön aikaista toimintaa ei tulisi unohtaa. Huoltamaton rakennus kuluttaa helposti energiaa taivaan tuuliin. Tekniikan kehittyminen on välttämätön tosiasia ja rakennusta voi usein saneerata kuluttamaan energiaa vähemmän. Lopuksi pohdimme hieman, miten talotekniikka ja lähes nolla energiarakentaminen liittyvät toisiinsa. Eristämisen rajat ovat tulossa vähitellen vastaan. Moni asiantuntija pitää huolestuttavana trendiä, joka on kasvattanut eristyspaksuuksia. Lisäksi parempi hyöty saadaan usein muilla toimenpiteillä kuin lisäeristyksillä. Vähän energiaa käyttävä talotekniikka saattaa tuoda huomattavasti paremman tuoton kuin paksuhkon eristyskerroksen kasvattaminen entisestään. Ääretön eristäminen ei ole edelleenkään mahdollista. Sähkön osuus rakennusten energiankulutuksesta on nousussa, eikä eristyspaksuuden lisääminen ole ainut syy tähän. Lämmittämisessä käytetään yhä enemmän sähköä lämpöpumppujen muodossa. Märkätilojen lattialämmittäminen sähköllä on sekin yleistynyt, useaan vesikiertoiseen järjestelmään on ollut tapana lisätä isohko sähkövastus ikään kuin varajärjestelmäksi. Tämän lisäksi sähköllä jäähdytetään rakennuksia yhä useammin. Kaikki tämä on omiaan siirtämään huomiota sähkön käytön järkeistämiseen. Energialaskennan rinnalle on tulossa tulevaisuudessa teholaskenta. Käytetyn energian määrällä ja energian tavalla on merkittävä rooli energian päästöjen kannalta, mutta samalla monelta on unohtunut se tosiasia, että kysynnän ja tuotannon on oltava tasapainossa. Sähkö on käytännössä tuore tuote, eikä kaukolämpöäkään ole kovin helppoa varastoida energiaverkoston kapasiteetti tulee mitoittaa huippukulutuksen mukaan, mutta jos energian kokonaismyynti vähenee huipputehojen jäädessä entiselleen, on seurauksena hinnoittelun muuttuminen ja huipputehon tarpeen tuottaminen vanhoilla saastuttavilla menetelmillä. Tämä johtanee tulevaisuudessa tarpeeseen suunnitella järjestelmät niin, etteivät kaikki kulutuspisteet ole käytössä samanaikaisesti. Rakennukset ovat yhä enemmän kokonaisuuksia, etenkin mentäessä kohti NCEP-rakentamista. Ammattilaisten täytyy osata oma alueensa syvällisesti, mutta ymmärtää myös kokonaisuuteen vaikuttavat tekijät, mukaan lukien esimerkiksi aurinkosuojaukset ja rakennefysiikka. Kypärän värin täytyy olla sivuseikka. Pääpainona on oltava toimiva rakennus, joka edellyttää talotekniikan eri osa-alueiden saumatonta yhteistyötä.